Joo. Ei varmana tallentunut tohon kameralla. Tallentu! Yes. Siinä itse Mut Osama. jäi perustukset kuitenkin tonne. Niin, ne ei sillä samalla lähtenyt romahtaa. Joo, ne olikin aika vahvat nää perustukset. Näitä ei saa mitenkään tätä. Okei, sit täällä on toinen terroristi vielä yrittää perustuksia. Tuu kattoo nyt, että on hyvää matskua. Sä rikot sen rungon. Ei, kun tää kestää, tää on dublokatu. Tuu kattoo. Tää on just hyvä. Tossa on nyt kuva, missä on just lentokone tulossa. Joo. Nyt seuraava kuva. Se on ilme on hyvä. Sitten tää on just kato. Palaset lentelee vielä. Tikkuu. Wow. Se kone on. Wow. Aura on aikuinen. Aura pelaa palata. Okei, no niin. Nyt on BTC tuhat. Nyt alkaa risteä. Uudelleen rakentaminen. Alkaa uudelleen rakentaminen. Nyt alkaa se, kun te käytätte ne miljardia. Ai niin, se Memorial. Hyökkäätte Irakiin. Ei, kun Ground Zero Memorial pitää rakentaa, en mä jaksa.